Hyvä, nyt on hyvä. No niin tarkasti. Vai! Hakivoita vastaan. Hakivoita vastaan. Lyöli. Hamia vaan. Toki tarkasti. Totupa tarkasti. Stop! Vai! Lyöli vastaan. Hieno polvi. Lisää. Hyvä. Nyt on hyvä. Minuutti jäljellä, Tomi. Toista tehoa. Hyvä. Nyt oli hyvä. Koita kääntää. Stop! Vai! 45 sekkaa, Mikko. Toista lyö vastaan. Lyöt vastaan. Suora vastaan. Hyvä. Potku ylös. 30 sekkaa, Mikko. Vai! 15 sekkaa, Mikko. Hyvä, Mene takakärin sinne vartaloon. No niin, muista mitä tehdään. Hae vaan sitä, hae vaan sitä. Suora paalu. Noin, vaan. Noita omia aloitteita, älä odottele. Älä odottele liikaa. Potku perään tuosta. Hyvä, oli. Ketjutapa Tomi silleen, että saa sen alapuolella vielä perään. Suoran jälkeen potku. Kokemasta ketjua. Minuuttia. Minuutti on jäljellä, nyt töitä. Noin, hyvä. Jatka. Oi. Jatkoa vaan. Paikasta. Oi, nyt lökkää lisää. 40 sekkaa Tomi. Lyökkä alle ja potsuu. Lyökkä. 30 sekkaa, niin on aikaa vielä. Nyt pitää mennä. Anna 30 sekkaa nyt täysiä. 20 sekkaa. Pelvaa. Uudestaan. Lisää. Ai mitä lyökkä. Oi, jatka. Oi, treena. Oi, jatka vaan. Stop! Noin. Ja ottelun voittaja kaiken tuomariäänin sinisen kulman Toni Mustonen. Seuraava ottelu. Novisit Aatu 7 kiloa. Karl Tikkanen, Seinäjoki vastaan Matti Koolo, Unisoen Espoo.